uusi video, uudet kujeet, ja täällä on tänään vieraana Nova pelivideot. Moi, mikä meininki? Jos sä tykkää videos nyt, me hakataan sut. Okei, kattokaa mun reflekset, kato. En mä halua mitään ongelmia. Se oli siinä. Se on siinä. Kuka ei kerkeä tehdä mitään. Salaman nopea. Ja tilaa kanava hei. Näytit sä alaspäin niin kuin me kyykkyy. Joo, me kyykkyy. Polvistu meille. Polvistu ja tilaa kanava. Kiitos, että sä oot täällä meidän mukana tänään. Tänään me katsotaan teidän Wilma-merkin töihin. Toivottavasti nimet on blurrattu nyt kaikista, koska viime videossa ei ollut editorille potkut, kiitos. Shoutout editori, moi. Editoiti pöydällä. Hei, tiedätkö, lähdetään sendaa suoraan, koska miksei. Eiks niin? Saksa A2. Epäasiallinen nasseihin viittaava nimimerkki pelissä. Tähän tuli sopivasti Saksan tunnilla. Aatu. Himmler. Hitukka. Hitsukka. Hitler. Blurratoi. Okei. Uskonto ja elämänkatsomustieto. Oppitunnin häirintä Vapputorven soittamisella salaa. Ja miten tää onnistuu salaa? Tai sehän jäi kiinni. Se on silleen siellä luokasta, että silleen siellä takatenkillä. Koko muu luokka on hiljaa silleen. Ei vaikea kyllä huomaa, mistä tulee se ääni. Mut joo, sitä ei voi tehdä salaa, joten Vapputorvi, soittakaa vaikka välitunnilla. Ei luokas. Ei mulle ole kommentoitavaa. Epäasiallinen käyttäytyminen yksilöidään. Hieman klo 12 jälkeen hakkasi erityisryhmien pianoa vimmaisesti. Useat aikuiset pyrkivät ohjaamaan vissiin Miroa pois, mutta tämä ei reagoinut kehoituksiin, vaan jatkoi pianon paukuttamista. Erityisryhmien oppilaat kokivat toiminnan pelottavaksi. Oliko se tällöin? Musta tuntuu, että tämä kuuluu erityisryhmään. Et se meni vaan testaa se piano, sit se on, ai tää luokka natsaa, tiiätsä, sign me up. Äijä, kenen koulussa on piano? Silleen, missä koulussa oot, jos erityisluokkalaisilla on piano? Niin mitä muilla luokkalaisilla on? Jengillä on suihkujetit, millä Leikka, tulee. Femmat ja tiedätkö, taulu-tv-t, ihan kaikki. Joo, jos meillä olisi ollut taulu-tv, niin olisi pitänyt laittaa kaltereita taakse. Tiedätkö sille, että siinä on, tiedätkö, niin kuin linnas, että niin, siinä on taulu-tv ja siinä on kalteri-tees. Siis äijä, mä muistan meidän yläasteen erityisluokaa, siellä ei ollut kuin viime vuoden uutiset tyyliin. Joo, lehti. Jep, yksi lehti. Jengillä on nykyään tabletteikin koulussa. Ootsä kuullut niin siitä? Joo, niillä on vankiloissakin pleikkareita VR-laseen. Ai. Mä lähden vankilaan. Jep, se oli siinä sit. Epäasiallinen käyttäytyminen yksilöidään. Ne on 12.45 ajaa koulun alakerran käytävällä Alepa-pyörällä, mitä on tuonut mukanaan koulun ulkopuolisen kaverin. Eli joku spurku vaan jostain. Se on vanha äijä Alepa-fillari. Täydellinen kombo. Yep. Eikö tää täydellinen kombo? Onhan tuo aika ronski, että sä ajat chygällä koulun sisällä. Ei, ja sit vielä jollain, että se vuokra tuli Alepa-pyörällä. Ei oo hirveen vaikea jäädä kiinni silleen, että kenen tää on. Niin, ei oo edes oma. Mut jos se oli se ulkopuolinen kaveri, joka vuokras sen, niin se on oikeesti ihan hyvä rikos. Niin, että sä ajat sille ja kaikki näkee, että sä teet sen rikoksen. No, mut paras rikos. In plain sight. Joo. Uudes luokka, koko lukuvuosi. Heittelee kavereita mandariineilla ruokalassa. Kasvatuskeskustelu apulaisessa rehtorin luona perjantaina. No mut tää äijä halus pitää huolta, että se frendit syö hedelmiä. Niin, saa tarpeeksi vitamiinia. Ota se mandariini! Oliks tää koulussa koskaan ruokasota? Ehkä kerran joo. Se on niin vankila juttu. Tiedätkö, että sä heittelet kumiperunoita tai jotain, se on sama kuin heittää superpallo, tiedätkö, siellä. Että se lähtee kimpoon vaan. Siis koulun perunoissa oli hauska juttu. Et kun sä heitit sen peruna seinää, se ei ikin hajonnu. Se joo, vaan pomppas takas. Äijä, se seinä hajos. Sitten kun sä löit haarukaseen kiissä vääntötyyliin. Mut hei, kommentoi ihmeessä, että onko tää koulun perunat parantunut viimeisen 5 vuoden ajalta? Vai? 5 vuoden, äijä, me oltiin yläasteella, sus mitä, mä olin 13 vuotta sitten. On sit hetki aikaa kyllä. Käyttäytymis- ja huolellisuusmerkintä. Sopimaton käytös. Suklaamunan syönti välitunnilla. Onneksi se oli suklaamuna eikä joku muu. Niin, totta. En mä tiedä, onko tää paha. Ei saa syödä makeeta. Ei saa tehdä mitään kivaa. Kelaa, koulukieltää kaiken. Kaikki, näkkileipää, kumiperunoita. Tää ei, ja tää on niinku, tää pitäisi olla pelkästään rikollista, tää, tiedätkö, mitä tää on screenshotannut. Tää on niinku ghetto screenshot. Tää on otettu kännykästä. Ja se kännykä vielä paskan. Ja se on vielä androidi. Juuso laittoi toisen oppilaan juomapullaan salaa saippua. Hyvä pränkki. Onneksi vaan saippua, mä oon kuullut aika rankkoa juttuja. Keskustelkaa asiasta kotona, käymme keskustelun tästä myös koululla. Mä tein mun kaverille joskus tolleen. Laitoin sen lasiin. Saippua? Joo, sit mä hymyilin tälleen. Siis sillä oli maitoa, niin mä hymyilin, tiiätsä. Tehtiin yhden mun friendin kanssa, se joi sitä. Otti hörpöstä kattomaan tälleen näin. Ja mitä? Äijä, siinä oli fairi niin paljon, että sen olisi pitänyt haistaa sen. Sit se joi sen ja sit vaan... Siis... Sit se oli siinä, kuoli. Fly high, my G. Mun frendi teki, mä en oo tehnyt, mä haluan sanoa, mä en oo tehnyt. No joo, frendi aina.
Mun frendi teki kotibileis. Yksi tyyppi, joka on esiintynyt mun videoilla. Shoutout alla. Teki kotibileis 15-vuotiaan tällaisen prankin. Ne siis meni perus ryyppää johonkin kotibileisiin ilman juomia. Sitten ne otti sieltä jääkaapista juomia, alkoi dokaa. Joo. Meni makkariin, löysi sieltä MacBookin. Joo. Sitten ne avasi se MacBookin. Ja sitten niiden mielestä oli hauska se, että ne laittaa siihen, tiedätkö, Pokemonia siihen näytölle. Joo. Äänet ihan täysille. Mm. Ja sitten vessasta niin kuin käsisaippua. Ja hakkas sitä käsisaippua siihen MacBookin päälle. Ei, ja laittoi sen käsisaippua takaisin vessaan. Ja sitten se oli, tiedätkö, ihan valkoisessa käsisaippuassa siinä Pokemonit pyöri. Ja sitten vaan lähti sieltä bileissä menee. Ja jossain näissä joku ilmeisesti löytänyt sen. Silloin kun se hosti meni vaan se, tiedätkö, sillä. Siis tyyliin se, kenen läppäri saa, tiedätkö, menee siellä tälleen näin. Vaikka ovenkin avaa vaan vyö. Silleen, damn. Tuoko oli jättänyt mulle nää valmiiksi, mitä? Suomen kieli ja kirjallisuus. Opettajan antaessa palautetta muutamalle oppilaalle huonosta käytöksestä, Elmo teki n***tervehdyksen opettajalle. Ja mä en tiedä, mä oon huomannut, että yllättävän moni n***, siis kattoo meidän videoita. Siis ootko huomannut? Siis sun viime Vilmaa merkintä videossa oli jotain n***juttua kans. Mitä se kertoo meidän sisällöstä, että n***t kattoo näin? Äijä, se on vaan totuus. No on n***ei. Nää on vittu, nää on n***eja. Kommentoi, jos sä et oo n***si. Niin selvitetään kommenteista. Et vittu, et sä voi sanoa tolle. Siis oikeesti kommentoi, oot sä n***a vai et? Ei, äijä, mulla tulee ihan vedet selvistä, tää on liian rankkaa. Tiedoksi, että tänään ruokalassa Joose kavereineen nuuhki pöydältä chilijauhetta nenäänsä. Yrittivät kaiketin jäljitellä huumeiden käyttötapaa. Chilijauhe tuntuu aika pahalta osuessaan nenän limokalvoille, mutta tämän kaverukset kyllä huomasivat. Toivottavasti testailu jäi tähän kertaan. Keittiöemännän ja minunkin terveiset ovat, ettei tällainen toiminta kuulu asiallisiin ruokailla. Käytöstapoihin. Olisiko niitä sitten pitänyt vetää sitä kokaiinia siitä pöydältä vai mikä juttu? Jengi on seuraa liikaa näitä TikTok-artista. Räpätään kokkelista kaikkea, tiedätkö? Sitten se alkaa chilijauheesta, kohta sä vedät heroiniin joten. Eli onks chilijauhe gateway drug? On. Kyllä. 100%. Mä seis sota takan. Eli jos sä käytät chilijauhet nenän kautta. Niin susta tulee heroiini. Susta tulee rapanisti. Ja sut lähtee kaikki. Hampaatkin. Ne, jotka sniffas chilijauhet ala- tai yläasteella, niin mistä ootte? Nuorisovankilas. Se on kyllä. Mikä räjähdys S-mark? Piste, mitä vittua. Tää on kyllä joku okei. Okei, okay, noni. Okei, okay, noni. Ootko valmis? Äijä, kuuntele tää. Kuuntele, kerro! Henrik on tänään poistunut koulualueelta käydäkseen kaupassa ja ollut samalla osallisena räjäyttämässä S-Marketin pihalla pommeja tai pommin. Asiasta on tehty rikos kuin lastensuojeluilmoitus. Loppupäivän ajaksi olen evännyt Henrikin oikeuden osallistua opetukseen. Hän on siis poistunut koulusta määräykseni mukaisesti. Huoli Henkan asenteesta koulun käymistä kohtaan on huolestuttavaa. Eli huoli on huolestuttavaa. Joo, toi on paha keissi, kyllä en mä sitä, mitä mä sanoin. Että... Onks toi jotain sellaista, mitä se tekis? Toi on vähän silleen, että jos sä räytät joku kaupan, niin tiedät sä low-key Lidli. Mut S-Market sillä antakaa olla, tiedät sä. Yli Lidli. Mut Lidlihan on saksalainen. Okei, niin, friendly fire. Ei voi, niin totta. Ei vaikka. Mut jos friendly fire on off. Tiedätkö, se on se Spider-Man-meemi, missä ne kaksi hämähäkkimästä osoittaa toisiaan. Mut joo, sanomattakin selvää, että pommit ei kuulu koulualueelle. En mä tiedä, millä alueelle ne kuuluu. Sotatantereelle. Sopimaton käytös, matematiikka. Kysyi, minkä kilpailun olitte voittaneet? Vastauksesi oli, kuka runkkaa pisimpään? Tämä ei ollut asiallista. Vähän riippuu kenenkaan mä olisin, mutta me itse salee voittaista. Tämä oli ilmeisesti vitsi. Mutta ymmärrätän, ettei tällaiset vitsit ole sopivia. Kyllä mun ainakin nauratti oli tähän läppä. Oli tuo mun mielestä hauska. Tuommoinen viato heitto. Ja siis mun mielestä ihan hauska tilannehuumori tuolla junnulle. Niin kun... Okei, täältä tulee raama tulee teksti. Älkää lähtikö vielä videosta, tää tulee olla ihan crazy. Kuunnelkaa. Jos sä et oo tykännyt tästä videosta vielä, niin tykkää tästä videosta. Ja jos sä et oo tilannut mun kanavaa vielä, niin äijä, mitä sä venaat? Tai muija, mitä sä venaat? Historian opettajalla oli palaveri toisen historian tunnilla ja luokassa oli sijainen, jonka kanssa oppilaat katsoivat Vasalaivasta kertovaa videota. Ketä vittu kiinnostaa? Miltä toi liittyy tohon, okei? Okay. Niin, okei. Okay. Häiritse oppituntia. Olit myös sanonut sijaiselle ime munaa. Klassikko. Joo, sijaiset oli aina tulilinjalla. Sen mä muistan. Aina kun sijainen käveli sen luokkaan, että teidän opettaja tänään kipeni. Yes! Jengi on tälleen fresh meat. Yes! Yep. Epäasiallinen käytös. Koulun järjestyssääntöjen rikkominen. Jaakko oli tuonut koulun sisätiloihin energiajuoman. Ja suluis. Oh no. Joi sitä käytävällä. Gangsta shit! Joka takavarikoitiin häneltä ja suluissa, koska energiajuomat ovat kiellettyä niin meidän koulussamme kuin muissakin peruskouluissa. Jaakko vaati energiajuomaan itselleen vedoten siihen, että koulu on jo loppunut. Rehtori jututti Jaakot. What?
Niitä oli kaksi yhtäkkiä. Näköjään. Rehtorikin se... oli vissiin juonut vähän energiajuomaa. Näkee vaan Jaako kahteen. Rehtorilla juonut vähän hirvilimu. Joo. Joo, Jaakot oltiin. Siellä on tietysti yksi Jaakko, mutta siellä on kaksi päätä. Tietysti, se on niinku... Joo, kun sä ostat sitä Tallinnan alahyllyä, sitä vahvin Kongstrongin Jaakko alkaa näkyä kahteen. Kongstrong. Ei saakeli. Joo, mutta Jaakot on jututettu ja huoltaja voi hakea juoman koululta, jos haluaa. Jos haluaa. Silleen, broidi. Kuka tulee hakea jonkun puoliksi juodun esari jostain koulusta? Niin, ja sit se sale saa se takas vielä, niin saa kuitenkin juo sen. En mä tiedä, mun mielestä opettajat suhtautuu liian vakavasti niinku tollasiin juttuihin, että niinku pommit ja nämä, I get it. Mut se, että sä juot jotain energiajuomaa, niin... Koulun jälkeen. Niin, ja koulun jälkeen vielä. Mä ymmärrän sen, että se häiritsee kyllä opetusta, jos jengi, tiedät, se pärisee siellä tunne. Kyllä niin, mekin niinku päristiin. Mut se, että jos sä juot koulun jälkeen koulualueelle energiajuomaa, niin silleen, että mun mielestä, tää on mun mielipide, se on sun oma asia, mitä sä teet silloin. Jos sun vanhemmat on kasvattanut sut silleen, että sua ei kiinnosta noudattaa sääntöjä, niin sit that's your problem. Joo, ja musta tuntuu, että jotkut opettajat niinku salaa halus olla poliisi jossain vaiheessa, sit ne vaan päässyt sinne. Sit ne päässyt vartijaksi. Siellä koulussa silleen, hei! Energiajuomat! Tiedätkö? Koulualueelta poistuminen. Färimäessä juoksemassa reppuselässä kohti Prismaa. Kertoi koiran karanneen. Vittu. Kehotin häntä menemään takaisin koululle ja lopettamaan moiset höpötykset. Entä jos koira katos? Kela jos se koira on karannut ja opettaa ottanut sitä vaan iskoistakin. Et nyt tiedät, se lähdetään koulussa, se on vaan taistellut. Ei, ei mun koira. Koira sit, menee tuossa. Sitten koira se vai, se vaan juoksee. Koira katsoo taakse tälleen vaan, juoksee vaan. Koira karannut. Mä oon kuullut, koira söi mun läksyt, koira repi mun repun, ja on reppuun koulussa. Mut koira karkas, tää oli uusi. Englanti 7-1. Sopimaton käyttäytyminen. Olit tehnyt paperista leikkisätkän ja heittomerkeillä polttelit sitä. Jee, vähän saa. Äijä pistäisi poloa. Meitsi on 13D. Äijä, tiiotsä, entäs 2+2, otiotsä 3. Siellä leikittiin, että tupakoidaan tai poltetaan kanapizzaa. Eikö se ole vähän wacki juttu? Saako wacki juttu? Se on oikeasti aika wacki juttu. Älkää polttako. Ei. Pojat yrittivät teille ruokavälitunnilla poistua koulualueelta ensin kävellen. Valvova opettaja kielsi, jolloin pojat hakivat mopoautot ja poistuivat niillä. Ai niin, ei se ole kävellä, otetaan sitten mopoautot. Toisen auton apukuski näytti valvojalle keskisormea ja toinen mopoauto ajoi valvoja karkuun kevyen liikenteen väylää. Kevyen liikenteen väylän aivan vieressä on pikkulasten päiväkoti ja vanhusten hoivakoti. Tämä on oikeastaan aika paha. Kumpi on niinku pahempi? Kumman päälle sä voit ajaa? Miksi mä edes kysyin tällaista? Joo. Toiminta on niin päätöntä, että riski jonkinlaiselle onnettomuudelle on olemassa joko pojille itselleen tai muille. Ja korosti koulun viime kädessä rehtori vastuuta oppilaiden turvallisuudesta koko koulupäivän ajan. Samasta asiasta on käyty useita kasvatuskeskusteluja. Siitä on puhuttu oppimiskeskusteluissa ja istuttu jälkiistuntaa. Et ihan niinku koko setti, mitkä sä voit käydä läpi, ne on käyty. Nyt viesti pitää mennä ihan perille saakka. Ysiluokka on jäljellä enää pari kuukautta ja toisella asteella vapauksia. Ja toivottavasti myös järkeä on jo enemmän. Aika jännä, että on niinku päiväkoti ja sitten on niinku vanhainkoti, että ne on tälleen... Mutta tiiätsä, vauvat on vähän niinku vanhuksia ja vanhukset on vähän niinku vauvoja, niin vaihteleekohan ne sit niitä tiloja? Molemmat tekee samaa, niitä pitää syöttää ne paskoon housuun. Siis nimenomaan. Jossain vaiheessa mekin ollaan sellaisia. Skelaa ja joku päivä me kuollaan. Ja sitten hengi katsoo näitä videoita ja nauraa meille. Kelaa, joku löytää nää joskus 100 vuoden päästä nää videot. Ja tälleen, nää on ihan pellejä äijä. Tuu mitä? Pellei! Kelasta äijä, joka oli siinä mopoautossa apparipaikalla, se oli vaan tälleen näin. Näytti vaan vanhuksille ja lapselle samaa, meni vaan ajovaloihin. Ja opettajille, tälleen kaikille, että kaikki saa osumaan. Silleen pyörii vaan keskisormit ympyrä. Ja mä muistan ysiluokalla, kun oli jostain pari viikkoa koulun jäljellä, niin jengi ei vaan kiinnostanut enää. No silleen, että no koulu on nyt käytännössä loppu, että en mä voi jäädä luokalle tai saada mitään. Viittaamisesi huomataan varmasti jatkossa paremmin, jos nostaisit kätesi kunnolla ylös. Tällä hetkellä sä tiesit jo, ei. Ah, ei. Tällä hetkellä se ei vittu. Ei, mä en tiedä, miksi mua naurattaa näin idioottimainen juttu. Tällä hetkellä se muistuttaa hyvin paljolti 1930-1940-luvuilla Saksassa vallassa olleen henkilön lanseeraamaa tervehdystä. Siis mikä teit vaivaa? Jengi, rehellisesti. Jengi on vittu mielisairaita, niin, oikeesti. Niin on, siis selvästi. Wow. Mä luulen, että se viittaaminen oli. Kelaa sulla vähän sairaan pieni käsi. Joo, sit sä oot vaan tälleen. Tälleen. Opettaja. Tälleen. Ope. Mut hei, kiitos kaikille, jotka lähetti Vilma-merkintöjä. Nähdään taas ensi videossa. Jätä tykkäys, tila kanava ja tsekkaa Novan kanava. Badum, bada bim, bada bum. Se oli siinä. Peace.